Se on kansainvälisesti hyvin suosittu terapeuttipiirissä. Kansainvälinen kana. Kansainvälinen tavara. Do you speak English? Maybe. Se toimii näin. Tälle voi puhua. Tälle voi purkaa tuntoja. Mä pystyn jotenkin. Ota kovemman otteen sitä kaulasta ja vedät vaan. Sehän. Purapa vähän tuntoja sille. Näinkin voi tehdä, näin. Ai herra Jumala, että se voisi siltä, mitä sä teet? Tämä on hyvin terapeuttista pahimmissa tapauksissa. Tätäkin voi käyttää, että... Noin, hyvä. Oikein hyvä. No. Ei kyllä helpota. Noin. No nyt tuntuu jo vähän pikkasen. Aukeaa tämä tilanne jo. Aivan. Noin, hyvä. Oikein. Noin. Joo. Vähän niin kuin huovuttaa. Noin, hyvä. Oikein. No, hyvä. Pikkasen. Noin, raivaa. Hyvä. Noin, hyvä. Hyvä. Jes, hyvä. Sieltä sun täältä. Noniin. Ei tommoista voi. Kato sitten jopa leikata väliin. Kyllä tää helpotti oikeesti. Tää tuntui heti, tuli semmonen olo, että on niin kuin enemmän vanhempi. Niin.